Se on moro ja kutten morgeni sekä hyvää uutta vuotta vaan kaikille. Sehän olisi uusi vuosi, uudet kujeet ja tänä päivänä on 3. tammikuuta eli Piippola-rallipäivä. Ja nappasin tuosta Oulusta Lappalaisen Mikon nappasin kyytiin ja lähdettiin Mikon kanssa kurruttelemaan kohti Piippolaa. Kelihan on tämmönen ihan mukava rapsakka, vaijaa 20 raatia pakkasta. Ja sitä se näyttäisi olevan koko päivä. Mutta eiköhän tässä saata, vaikka vielä on taivas pilvessä, mutta saattaa tässä vielä aurinkokin pilikahtaa jossakin välissä. Niin ei muuta kuin tervetuloa videon pariin ja katsotaanpa, että minkälainen paikka me sitä pätkän varrelta oikein löydetään. Joo. Mikäs täällä on tallustellessa? Lunta on nelikkoihin asti ja pakkasta ei joku vajaa 15 raatia, niin hyvähän täällä on mennä. Mitä? Onko vielä kylet suorat? Suorat on. Käet on mustalla, kun piti vähän remonttia tehdä. Mikä meni? No se oli vaihteessa tosta semmonen
Siinä on semmonen hahlo, missä liikkuu tommonen mökylä. Kun vaihekeppiä sitten se oli lähtenyt irti, niin Mökylä irti. mökylä oli irronnut, niin ei ykköstä eikä kakkosta saanut päälle, vaan se onneksi tuli se vika vasta tuossa 3. maalin jälkeen. No niin. Päästiin tänne ja nyt se on paikalla, että jospa se nyt loppupäivä pysyisi siellä. Hyvä. Ei oo yhtään semmoista, että liekköhän tämä tästä taas menee metsään meininkiä. Muutama semmonen on ollut, että vähän olisi voinut ottaa vauhtia vähemmäksi, mutta No. on se levitty. Missä kunnossa tiet on muut? No tuo 3 oli soralla, mutta 1 ja 2 oli jäässä. Joo. Ja 4 ja 5 oli kans jäässä nuotituksella. Joo. Pitäis olla ihan hyvässä kunnossa loppulekki. Kuinka Kari on pelottanut? Ainakin se väitti eilen, että mikä ei sitä enää pelota. Onko pelottanut? Ei, kato vanha mies, ei pelota mikään. Onko haalarit puhtaat? Tarkistetaan. Ei ole todisteita. Ei ole. Ei ole. Tulitte muuten syvimmältä sen mutkan, missä oltiin katsomassa. Kylmähän täällä on vaan. Tää on tosi kylmä. Ai. Eikä ollut edes poprillia, ihan hiilistä. Oliko hiilosta? Raakelivit. Mä olin varma, että poprillia myön tällä hinnalla. Kato, oikein 3 makkaralla men. Kyllä tästä tällä jaksaa vaikka viikon. Oli niin nälkä, että ei jäänyt makkarasyöntikuvia, mutta tyhjitä paperit jää. Mutta pitää antaa kyllä pois keskipiste racingille, että 5 3 makkaraa eikä ollut mitään poprillia, vaan oli hiilosta. Oli, että ihan niinku oikeeta makkaraa. Ja keitto vitossa. Niin, oikeasti muutenkin hyvät hinnat. Tuolla on keittoa, vitosen ja vasavikkapullat. Ei mitään semmoisia ryöstöhintaa, vaan oikein hyvää hintaa. Tästä peukuarvoinen suoritus keskipiste racingille. Joo, tultiinpa vielä tässä kotimatkalla ajamaan tää 1, missä oltiin kuvaamassa, niin tultiin ajamaan tämä vielä läpi ja ajettiin just äsken se paikan ohi, missä oltiin, niin kyllä siihen tuli kuule kiikarit sille paikalle, että siitä ei nyt mitään tilannetta aikaa saatu. Mutta en tiedä, kyllä nyt kun katsoo tätä tietä, niin kyllä tässä on niin ajouralla ihan puhas sora. Mutta jäässähän tämä tie, että ei tää niinku silleen kulunut ole. Ja tuossa mitä varikolla käytiin tosissaankin juttelemassa, niin ei siellä oikeastaan renkaatkaan kyllä on nimeksikään kulunut sitten. Että kyllä se vaan hyvin näköjään on kestänyt pyörä. Se oli V-tonni 600 auto, minkä kanssa sinne tuli jutusteltua, niin hyvin kestää rengas kuitenkin tässä, mutta ihan ok. En mä tiedä, vaikuttaako tää nyt oikein, onko tää nyt talvirallia vai mitä rallia tää on, että soratietä piikkirenkailla. Mä en nyt ainakaan tästä kyllä silleen osaa sanoa, että mitä tämä on. No niin, se oli sitten semmonen kaudenavaus Viibolassa ja kamera tosissaankin jääty siinä 1, kun tuli kuvailtua, eli eihän sitä tullut hittoakaan sitten enää siinä vaiheessa kuvaamisesta, kun ei se pysynyt enää päällä. Mutta seuraavan kerran otetaan sitten itse asiassa muuten omasta rallista, eli Savi-Taipale ralli. 24. tammikuuta, niin silloin kuvaillaan seuraavia tunnelmia niin kuin rallipoluilta, joten siihen saakka niin ei muuta kuin näihin kuvia näihin tunnelmiin. Se on moro!